Se on semmonen homma, että tuota... Mitä? Mikä siellä? Aatosta joku iloinen vesseli huutella. Katsokaa. Käykalo. No nyt saatana loppu tämä leikki. Minä aion tuota koko maailmalla. Minä tuon tämän typerän maailman kuin pienen rusin. Minä se olen semmoinen mies, että perkele. Silloin illalla minä katsoin sinua ikkunan takaa, kun sinä tulit suikusta. Jäi sinun punaiset pienet pikkuhousut. Ja voi perkele, että minä ruukkasin. Kevätpäivänä koirataa persiissä pullureikää, kun menettää sataa. Kiitos kaikille tilloille, että lasketaan uusia tullut ja tervetuloa mukaan tälle matkalle, tälle iloiselle YouTube-matkalle ja tuota, tässä minä oon Potti. Kuulitteko sitä musiikkipätkästä, mikä minä laitan, missä minä sillä mikserin kanssa sinä soittelin sitä musiikkia, niin se naapuri koputti, rupesi koputtamaan, mutta minäpä tiedän, mistä se johtuu. Se johtuu siitä, kato, tässähän yleensä niin ei kyllä minkäänlaista valitusta ikinä tullut, niin minkä takia se koputti, niin se on passo. Passo tekee varmaan se. Passohan kuuluu hyvin kaavas. Jos miettii sitä, niin miten paljon minä olen huutanut, kun minä olen kodia pelannut ja kahtanut jääkikkopelejä, niin ei sillä ole mitään valituksia tullut. Enkä minä hirveästi musiikkia yleensä ikinä kaiutti, minkä nyt kun kuuntelin, niin pistin vähän passoa pielle, niin heti rupesi koputus kuulumaan. Niin tuota, ilmeisesti se passo ottaa niin herkästi kuuluu.